Ja mennään. 201. Nyppy oikee laita 50. Ja nyppy heti oikee eri huomio. Nyppy heti vasen nopee alas. Oikee täys 50. Nyppy heti oikee eri plus aukee. Se ja nyppy 70. Ja nyppy heti oikee täys ori. No, oikee eri plus 150. Huomio. Nyppy heti vasen eri plus. Jatkuu oikee täys yli nypyn 30. Vasen eri plus pitkä lopussa yli 101. Nyppy 150. Nyppy 50. Huomio oikee nopee alas. Älä 70. Oikee täys 100. Vasen täys pirun pitkä 300. Oikee täys yli nypyn 300. Ja vasen nopee aukee 100. Toistan vasen nopee aukee 100. Vasen täys, oikee täys 300. Oikee eri plus yli nypyn 70. Vasen eri plus pitkä, nyppy 70. Nyppy 20, oikee täys 70. Vasen täys miinus yli nypyn 70. Oikee täys yli nypyn 70. Nyppy 201. Oikee täys miinus 50. Vasen täys miinus yli nypyn 50. Oikee täys 50. Nyppy vasen laita 200. Nyppy keventää 50. Ja vasen täys miinus 50. 101. Oikee täys pitkä. Huomio. Nyppy 30, vasen eri yli nypyn pitkä 100. Ja vasen eri yli nypyn pitkä 100. Oikee täys jatkuu, oikee eri miinus 50. Vasen eri pitkä aukeaa lopussa 70. Huomio, nyppy heti oikee eri miinus pitkä 100. Vasen täys pitkä lopussa yli 70. Ja vasen täys 150. Oikee täys yli nypyn 100. Oikee täys 100 maali.